selvitty Cinque Terreen. Me päätettiin vetää nyt Cinque Terre päiväreissuna, eli tänään on sunnuntai. Ja lähdettiin aamulla aikaisin junalla. Ja Kohta vähän paskoa lokit niskaan. kyllä vain. Ja tää Cinque Terre menee silleen, että täällä on 5 kylää, minkä välillä voidaan matkata. Nyt ollaan pari väliä menty junalla. Ja ciao. Ciao. Pari väliä ollaan menty junalla. Ja nyt ollaan 3. kylässä, eli eka vedettiin tonne ihan toiseen päähän, josta ollaan sitten lähdetty pikkuhiljaa tulee takas Levantoa kohti. Ja nyt ollaan menossa, mä unohdin se jo, Vernazza. Eli nyt ollaan menossa Vernazzaa kohti. Tää matka mennään tää väli kävellen. Onks tää patikointia? Joo, hiking. Kävellen, hiking, patikoiden kohti Vernazzaa ja siellä katsellaan vähän paikkoja ja sitten Tämmöisellä niin kuin kapealla kivisellä niin kuin pikkutiellä. jossa ollaan menty koko ajan ylemmäs korkeammalle vuoren, mutta nyt kyllä näyttää, että ruvetaan laskeutumaan. Mitä sanottiin, alaspäin. että niin kuin noin 80 kilometriä. Mä olin sille, Fanni, sanoiko se 80 kilometriä? 80 metrin korkuudessa on niin kuin keskimäärin koko ajan, niin kuin, kun me kävellään tässä ton niin kuin meren vieressä, niin noin 80 metriä on se keskiväli. Katsotaan. Tässä ei ole mitään järkeä. Siellä on meillä... Tällainen tie. Voisin keskittyä vähän. Se ei tarkena. Mutta siellä meillä on kuitenkin meri. Ja hassuja kasveja. Oliko meillä muuta pointtia tässä nyt? Joo, meillä on huomenna vapaapäivä. Ai! Elikkä nyt oli jo sunnuntai. Ja sitten kun tänään illalla päästään kotiin, niin me saadaan huomenna pitkästä aikaa nukkua niin pitkään kuin halutaan. Ja katsotaan mitä sitten keksitään huomiselle päivälle. Sitten ensimmäisen viikonloppu. Jep. Meillä on ollut ensimmäinen viikonloppu vapaata ja sen jälkeen ollaan sitten tehty reissuja koko ajan, mutta tää oli nyt meidän viimeinen isompi reissu ja ollaan enää pari viikkoa Torinossa, niin ollaan päätetty sitten vähän siellä päässä tehdä niitä apua. Voi herranen jumala. Nyt tuli jo hankala paikka. Tossa on ihan jäätävä iso porras, sitä ei nyt näy tästä. Mutta me ei jakseta nousta tuota yhtä askelmaa ylöspäin.
kerittiin. Kiitos junamiehelle, joka on oikeesti meidän pelastava enkeli. Meille, mutta sit se oli totes vaan, että saatettiin justiinsa kerätä, että juoskaa. Juoskaa täysiä. Juoskaa, tytöt juoskaa. Me Mehän juostiin juostiin. Ja me kerittiin. Me kerättiin just junaan. Istuttiin penkkiin ja ovet meni kiinni ja juna lähti. Me päästään kotiin tänään. Ei tarvitse jäädä seikkailemaan mihinkään. Me ollaan otettu tänään, siis me ollaan oikeastaan otettu lähelle 20 junaa tänään yhteensä. Yhden päivän aikana lähelle 20 junaa. Meillä on ollut siis voi... Lerttiin. Oh, mä oon niin onnellinen, me päästään oikeesti kotiin. Ja nukkumaan ja syömään. Tää oli viimeinen juna, joka lähtee tuolta Cinque Terren tienoilta tänään kotiin. Seuraava olisi ollut, se olisi kestänyt 9 tuntia matkaa ja ollut 7 aamulla. Mahtava reissu ja yksi lempparipaikoista, missä ollaan nyt käyty. Varmaan lempparipaikka. Ihan oikeesti paras paikka. Et vaikka se onkin vähän tämmönen turistirysakka, siellä on niin paljon kaikkea nähtävää, niin ei se silleen haittaa. Eli hyvä päivä. Kyllä. Mutta nyt me päästiin kotiin ja meillä on huomiselle luvassa aamuprunssi, jos on hyvä keli. Me lähdetään brunssille, Basilika Superkalle, Torinoon kukkuloille ja huomenna vapaapäivä. Vihdoin ja viimein. Yes. Vähän säälittävä, mutta